Tänään modifioidaan mun maantiepyöräni Di2 sähkötoimista vaihteensiirtoa siten, että se on kykenevä langattomaan tiedonsiirtoon. Morjesta morjesta! Tänään puhutaan taas Shimano Di2 sähkötoimisesta vaihteensiirtojärjestelmästä. Ja me tehdään tänään siitä kykenevää langattomaan tiedonsiirtoon, jolloin me saadaan siitä järjestelmästä dataa sisään ja ulos helpommin. Eli sellaisenaan tämä järjestelmä ei siihen kykene, mutta kun siihen lisätään tämmöinen langattoman tiedonsiirron yksikkö, niin sen jälkeen homman pitäisi pelittää sekä ANT+ että Bluetooth-tekniikalla. No mitä iloa tästä sitten on? Yksi esimerkki voisi olla, että siirretään vaikka sieltä järjestelmästä Di2 akun varaustila näkymään pyörätietokoneella. Silloin me ollaan aina ajan tasalla sen tiedon suhteen. Tai noin napit, mitkä on tuossa noiden kahvojen päällä, nehän on oletuksena tyhjillään, niillä ei ole mitään funktiota. Me pystytään niihin vaikka ohjelmoimaan esimerkiksi pyörätietokoneen näyttöjen selausta, jolloin me ei tarvitse irrottaa otetta kahvoista, kun me selataan pyörätietokonetta. Sieltähän saa pihalle myöskin tiedon siitä, että millä vaihteella, millä välityssuhteella sä oot kulloinkin ajanut. Sillä niin kuin reaaliaikaisena tietona ei välttämättä kauhean kiinnostavaa tuoda sitä tuohon Garminin näytölle. Sen sä pystyt käytännössä tsekkaamaan, että millä rattaalla se ketju kulloinkin on, mutta taas, koska se tallennetaan niin kuin aikajanalle, niin kun sä yhdistelet sitä siihen kaikkeen muuhun dataan, mitä se mittari kerää, kadenssia, nopeutta, sykkettä, korkeusmerenpinnasta ja niin edespäin, niin se, joka treenidataansa ylipäätään analysoi muutenkin, niin se on varmaan mielenkiintoinen tieto tietää, että onko se vaihtaminen ollut optimaalista ja minkä näköisellä välityssuhteella mikäkin tilanne ollaan menty. Garminin omat järjestelmät sitä ei vieläkään tue sitä dataa, että siihen vaaditaan niin kolmannen osapuolen ohjelmisto. DC Rainmaker esimerkiksi on sitä joskus testailu. Toinen sovellus tälle sitten on se, että kun tähän asti kun me ollaan tuota järjestelmää käpelöity, niin me ollaan kytketty sen langalla tietokoneeseen ja sitä kautta konfiguroitu, mutta kun kytketään siihen tämä langaton moduli, me pystytään sitten Bluetoothin kautta kytkeytymään siihen sillä samalla kännykkäappilla, jolla me konfiguroitiin noita sähköavusteisia pyöriä. Nehän kykenee langattomaan tiedonsiirtoon ihan sellaisena. Jos me avataan tämä paketti, missä tämä on tämä langaton yksikkö, niin täällä on paitsi paljon papereita, niin tossa nyt on se varsinainen meidän palikka, joka meidän täytyisi tähän järjestelmään kiinnittää. Ja sitten jotain kaapelinipsoja, millä me saadaan se kaapelin kylkeen kiinni. Ei ole kaksinen leikopalikka tämä, mutta tämä ei yksin riitä. Nimittäin tuossa pyörässä nuo kaapelit, jotka noihin komponentteihin tulee, niin nehän ei ole mitä tahansa sähköjohtoa, vaan siinä on siis dataväylä. Ja kun me kytketään tämä siihen väylään, niin me nypätään jostain johto irti, kytketään se tähän, jolloin meidän pitää saada se väylä takaisin ehjäksi kytkemällä tästä johto siihen paikkaan, mistä me nypättiin se toinen johto irti. Eli me tarvitaan tämän langattoman tiedonsiirtoyksikön lisäksi pätkä Di2 väylän johtoon. Sen lisäksi me tarvitaan tämä työkalu, jolla me saadaan nuo liittimet ehjänä auki ja kiinni. Eli meidän tulee kytkeä tämä langattoman tiedonsiirron yksikkö johonkin olemassa olevaan sopupisteeseen tässä meidän pyörän dataväylässä. Ja niitä on teoriassa 4, käytännössä 3 järkevää paikkaa, mihin tämä voi laittaa. Etuvaihtajaan, takavaihtajaan, tähän junction boxiin, mikä on tässä stemmin alla, missä on se käyttökytki ja merkkivalot. Ja sitten tuolla jossain pyörän keskiön tienoilla on pyörän rungon sisällä yksi junction box lisää, jossa nämä eri suunnasta tulevat väylänpätkät ja akulta tuleva väylä yhdistetään. Se yksi, minkä mä pudottaisin heti oletuksena pois, on tuo etuvaihtajan tienoa, koska toi liitin, joka etuvaihtajan tulee, se on tuommoinen sieltä suojattu 90 asteen liitin. Eli meillä jää käytännössä 3 mahdollista sijoituspaikkaa tälle palikalle. Tuohon stemmin alle se varmaan menisi aika sievästi. Tietysti tämä ja sitten se ylimääräinen kaapelinpätkä jää tuohon nyt sitten maisevoitavaksi jotenkin. Samalla lailla tuonne johonkin takakolmioon tämän voisi kytkeä kiinni ja sieltä sitten sen ylimääräisen piuhanpätkän sinne takavaihtajaan. Mutta ehkä mua eniten silti houkuttaisi saada tämä piiloon kokonaan. Ja se olisi mahdollista, jos me löydetään tuolta pyörän keskiön tienolta se yksi ristikytkentäpalikka ja saataisiin tämä kytkettyä sinne. Eli pidetään sitä nyt ykköstutkintalinjana ja jos emme saada sitä pelaa, niin katsotaan sitten noita muita vaihtoehtoja, mutta sitä varten meidän täytyy ensin pistää potilas vähän eri asentoon. Kas niin, eli täällä keskiönä on tämmönen luukku,
josta me päästään käsiksi tänne rungon sisään. Katsotaan sitten. Tuolla on akku, eli se on näillä ruuveilla kiinni. Ja tuolla nyt on se etsimämme, se on tuossa haarukan pään kohdalla. Nyt me tarvitaan vähän jotain lisätyökalua. Tämmönen rengasrauta on ilmeisesti DI2 yhteen sopiva, koska siinä on tämmönen koukku, millä voi noita johtoja onkin. Noniin. Eli toi johto taitaa enempi kiristää, nypätään se irti. Kytketään se sitten tähän moduuliin. Noin. Sitten otetaan meidän uusi väylänpätkä. Kytketään se tähän moduuliin. Noin. Ja sieltä sitten takaisin tonne. Noin. Se on nyt siellä. Nyt vaan piilotetaan tää takaisin tää koko härveli tänne rungon sisään. Noin. Se mikä tämän ratkaisun huono puoli on tietysti se, että kun se on tuolla kaiken keskellä, niin se on varmaan niin kuin heikompi se signaali, häiriöherkempi. Että tässä on kaikkea metalliosia ja vaikka runkonen onkin hiilivuitua, niin varmaan haittaa sekin. Plussana tietysti se, että se on A piilossa ja B sieltä suojassa. Asetukset, tunnistimet, lisää tunnistin, etsi kaikki, herätä anturit. Noniin. Näin. Ja nyt näkyy DI2 58676 löytyi. Set up DI2 buttons. Okei, se ehdottaa siis suoraan. Tehdään niin. Aika hyvin, eli siis se tunnistaa nämä kahvan päällä olevat napit heti suoraan ja olettaa, että niillä operoidaan Garminin näyttöjä. Eli sitä nyt ei tarvinnutkaan erikseen edes konfiguroida. Aika hieno. Eli tältä oikeanpuoleisen kahvan päältä näytöt rullaa toiseen suuntaan ja vasemmanpuoleisen kahvan päältä toiseen suuntaan. Ok. No konfataan nyt tässä samalla sitten se akun varaustila tuolta DI2 niin näkymään. Vielä kun muistais kuinka näitä oli varmaan asetukset, toimintaprofiilit, tietonäkymät, yes. Se on varmaan toi, missä mulla on semmoista yleisdataa. Joo, eli Garminin akun varaustilaa, GPS:n voimakkuutta ja semmoista se voisi tänne lisätä. Täältäkö se tapahtuu, eli tosta lisätään yksi datakenttä lisää. No nyt siellä on 6. kenttä, pitäisi olla täällä viimeisenä. Sykkeenkö se nyt sinne pisteoletuksena, mutta jos vaihteet. Nyt täällä on tämmönenkin valinta kuin vaihteet, eli valitaan se. Toi on se mitä me haetaan, DI2 akun taso. Eli nyt täällä näytössä näkyy tuolla DI2 akku näyttää olevan 70% tällä hetkellä. Ok, hienoa. Eli tämä järjestelmä juttelee nyt on Garminin kanssa ANT Plus-protokollalla, eli ton pyöräilytietokoneen kannalta tämä järjestelmä on vain niin yksi anturi. Sitten me halutaan tämä kännykkäappi ottaa kuvio mukaan, niin se kommunikointi tapahtuu taas Bluetoothilla, joka on siis ton saman langattoman moduulin ansiota. Ja se saadaan aktiiviseksi lyhyellä painalluksella tuohon Junction Boxiin, alkaa valot vilkkua siihen malliin, että se hakee kaveria. Aukastaan kännykästä eTube Project. Nyt se näkyy täällä EVVU111. Valitaan se. PIN-koodi on 60.
Change the initial passkey. Kestää. Näin. Nyt me päästiin tähän päävalikkoon, eli voidaan katsoa mitä komponentteja pyörässä on. Täältä pääsisi sitten vaihtelemaan niitä samoja vaihtamisjärjestelmän parametreja, kytkimien moodeja, samoin kuin sitten tätä shifting modea, mitä kävitiin aikaisemmalla videolla lävitse, puoliautomaattinen, automaattinen ja niin edespäin, multishiftiä, että kuinka monta pykälää se menee, jos pidetään nappia pohjassa ja niin edespäin. Ja se näyttää nyt 2 komponentin softassa, että olisi päivitys tullut. Mä en lähde sitä nyt tämän kautta tekemään, koska jossain oli, että varmempi olisi, jos tekee sen langallisesti. Mä teen sen erikseen sillain, mutta sen pystyisi teoriassa tästäkin tekemään. Ja sitten kun hommat on tehty, niin täytyy muistaa vielä katkaista täältä Bluetooth-yhteys, niin ei jää sitten virtaa kuluttamaan. Eli vahvasti näyttää siltä, että tämä meidän uusi järjestelmälaajennus toimii myöskin Bluetoothin osalta. Eli tää oli tässä. Kiitos kun katselit tämän videon ja pistä peukku ylös, jos tykkäsit, että tää oli mielenkiintoista tai jopa hyödyllistä. Ja jos jää jotain kysymyksiä askarruttamaan, niin kirjoita siihen alas tuttuun tapaan videon kommenttiboksiin. Ja nähdään taas ensi viikolla. Moi moi! Ja hei, jos olet tullut elokuussa Tupekoniin, niin nyt voit voittaa sinne vapaalipun. Kannattaa osallistua arvontaan. Linkki löytyy tämän videon kuvauksesta, mutta pidä kiirettä, sillä osallistumisaikaa on vain tämä viikko.